Vaasalaisia Info kaupunkiblogin äänite. Toimittaja on Kari Lajunen. Olen täällä Västerviken bussissa ja eteeni sattui istahtamaan viime kauden kunnallisvaltuutettu Aimo Pukkila. Ja heti täytyy tietenkin kysyä, että Aimo, mitä mieltä olet, että tulevatko nykyiset valtuustoryhmät sopuun tällä kaudella? Kyllä, nämä isot puolueet, niin kuin RKP, Demarit ja Kokoomus, kyllä ne pääsee ja varmaan Kepukin siinä vielä mukana tuommoiseen tietynlaiseen konsensuspolitiikkaan, joka on aivan järkevää. Ja uskon, että hämmästykseksi niin huomasin, että perussuomalaisetkin, sielläkin on sellaista yhteistyökykyä tällä hetkellä olemassa. Siellä on kaksi semmoista melkoista valtaryhmittymää. Toista kutsutaan muistaakseni ryhmä 47. Siinä on SDP, RKP ja Kokoomus. Ja sitten on tämä pienempi ryhmä. Niin onko nämä ryhmät vielä tällaiset ihan selkeät vai onko siellä tullut jotain muutoksia? No 47 on olemassa niin kuin alkujaan, mutta sitten se ryhmä 20 hajosi. Siitä lähti perussuomalaiset lätki, että se on ryhmä 9 ja 11 ja 47. Näin ne menee. Ja katsotaan nyt sitten, ensi viikon maanantaina on sitten nämä viimeinen koitos, kun nämä keräilyerät sitten jaetaan siellä, että miten se siinä menee. Sitten muu onkin sitten sellaista normaalia kunnallishallintoa, että siinä ei sitten paljon näillä valtaryhmittymillä enää sitten olekaan. Se on vaan nämä luottamustoimien jaon yhteydessä. No, miten tästä eteenpäin? Miten tämä valtuustotyö nykyisellään tulee jatkumaan? No mun kohdaltahan se päättyi näin niin kuin meni, että minähän putosin varamieheksi. Mutta mä luulen, että nämä valtaryhmittymät, demarit, kokoomus ja RKP, mä uskon, että sieltä löytyy sellaista yhteisymmärryksen politiikkaa viedä tämä kuntataloutta järkevällä tavalla eteenpäin, mutta mielenkiintoista on sitten nähdä tämä, kun siellä on monet ryhmät uusiutunut, niin kuin sanotaan perussuomalaisten 9 hengen porukka, josta ei kukaan tiedä mitä ne on, ja koostuu hyvin erilaisista ihmisistä, sanotaan hyvin heterogeeninen ryhmä. Meillä on suuret haasteet seuraavalla vaalikaudella, vanhustenhuolto, perusterveydenhuolto sekä koulutuspolitiikkaa tämä syrjäytymisen, nuorten syrjäytymisen estämiseksi. Nämä on ne kolme kovaa kärkihanketta ja katsotaan nyt, miten sitten budjettikokouksessa kahden viikon päästä, miten siinä sitten tulee käymään, miten nämä valtaryhmittymät, pysyykö ne kuinka koossa siinä vaiheessa vielä. Mutta se on mielenkiintoiset ajat tässä tulee olemaan. Sitten vielä tähän lopuksi, me ollaan Vaasan paikallisliikenteen bussissa, niin haluatko sanoa jotain paikallisliikenteen bussista? Toimiiko tämä hyvin vai ei? No nämä toimii hyvin minun mielestä paljon paremmin, mitä siitä julkisesti annetaan ymmärtää. Meillä on valtavan hyvin tämä paikallisliikenne hoidettu. Täältä pääsee kaupungin osista toisiin näillä busseilla. Tietysti toivottaisiin, että vuoroja olisi enemmän, mutta mä tiedän, että se on kiinni siitä, että pitäisi ihmistä käyttää enemmän näitä paikallisbusseja. Toivotaan, että niitä käytetään runsaammin, koska kaupunkihan tukee tätä paikallisliikennettä hyvin huomattavilla summilla, samoin kuin valtio. Toivoo sitten, että ihmiset käyttäisi tätä nimenomaan työmatka- ja asioidessaan kaupungilla, koska varsinkin päiväaikana nämä vuorot on suhteellisen hyvin toimivat. Kiitoksia. Näin kertoi meille nykyinen varavaltuutettu Aimo Pukkila. Äänileikkeen toimitti Kari Lajunen.